Onks täällä koira se? Joo, tänne päin. Tässä on meidän... Tervetuloa. Tässä on meidän lounge. Tää on niinku tämmönen Mir-asema tääkin. Tässä voi... Mir-asema on aika hyvä kuvaus. Tässähän on niinku suorastaan niinku tällainen sofasysteemi. Joo. Sofa. Joo. Tässä on, joo, lounge ihan sana. Tässä on meidän tää niinku viidekeskus ja sitten... Onks noin toimivia noin kuusilla? Vaikea niistä sanoa. Tää on kyllä hyvä esimerkki, joo. Ei vaan kerrota, että mistä tää on hyvä esimerkki. Eikö tää pitää... Tässä, jos joku tässä, ei muista siivota tuolla museo, alhaalla, niin me tuodaan eli tänne. Eli huoltojono. Okei. Okay. Ja sitten tässä on... Tässä on kanssa museota. Tässä on niinku... Tähän me ollaan kerätty erilaista kulttuurihistoriallisesti merkittävää saastaa. Niinku... Tuossa on neiti Aika, tuossa on suojelupoliisin puhelinkuuntelunauhuri. Ihan oikeesti? Joo. Tämä oli Yleltä, Jyväskylästä sitä kuunneltiin Yleissä. Se on ollut mielenkiintoisia, kun siellä on se virallinen osuus, mikä on tullut radiosta, ja se tämä ennen ja jälkeen on tämä epävirallinen osuus, missä ne puhuu ihan muuta. Joo, siinä on ihan hyviä nauhoja. Ja sitten tänne. Tuolla on meidän varasto. Sinne ei kannata välttämättä kovin pitkälle mennä se. Eikä sinne ei halukaan mennä äärettömän pitkälle. Niin, paitsi että täytyy, koska meidän valokatkaisija on myös siellä. Sinne ahaa, siellä on joo joo. Sinne joutuu, okay. Joutuu niinku kerryämään sitten. Tässä on... Täällä on koe sen tiimiä. Joo. Hei, tän leffan nimi on Helsinki Haklap vierailee Koessa ja Antti on ruudussa ja sitten ja Tuomas. Joo. Okei. Okay. Mikä muuten tässä on käynnissä tää? Ei tällä hetkellä oikein paljon mitään. Tase. Tarve oli vähän äänitellut tuossa vahvistajan huomaillessa Wow. Soundikasta meininkiä. Tässä on meidän studio. Vähän vaiheessa on aina kun käydään keikalla ja tullaan takaisin, niin ne soittivat päälle väärään. Täällä on näköjään puuhanurkkaus. Siinä vähän juotet. Ja siellä on vähän ilmastointia. Ja... Onko tää sänky vai tää joku tämmönen muusikon lepo? Ehkä jotenkin. Ei se on sova. Kajari alla ja siinä on hyvä istuskella päällä. Siinä voi sit miettiä esimerkiksi uutta. Työtuoli se on tällä hetkellä, niin. Tuossa on toi työpöytä tehty tuohon nurkkaan. Me ollaan pyritty optimoimaan, me jossain vaiheessa hankkiuduttiin eroon. Ei ihan kaikista, jotain tuoleja tänne on jäänyt, mutta pääasiassa heivattiin kaikki tuolit ja pöydät ja muut tämmöset huonekalut pois. Ja tarkoitus se, että niinku kaiuttimista ja niinku pöytä on rakennettu ovesta ja... Ei totta asia, siinä on kaava vielä. Joo, niin kuin. Se on se meidän vanha. Talo vaihtoi meille uuden oven, niin vanha viste. Joo, okei. Se on tämä meidän ite rakee Tuoma-ovi. Tuoma-ovi? Joo, meillä ei ole. Tilat vuokattiin ilman ovea. Hienoa, todella mahtavaa. Ja sit on diskopallo, että täällä voidaan vetää sitten Saturday Night Fever. Joo. Saturday Night Fever tällä. Joo, kyllä. Tässä on tanssilattia ja sitten. Joo, toden totta. Siinähän on. Savukone ja sitten. Kyllä. Mikä tuolla on keltaisessa laatikossa? Keltaisessa laatikossa. Ihan tavaraa vaan. Eli tässä on periaatteessa johdosto, mutta siinä on niinku
Okei. Siinä on vähän niinku muutakin. Okei, siellä on Kolessen johto. Joo, joo, mutta siellä näyttäisi olevan tuulet. Voidaan kurkistaa esimerkiksi tästä, jos katsotaan. Ihme piuhaa. Okay. Wow. Sieltä löytyy ihme piuhaa. Ja sitten jos ottaa random jonkun niin, aivan. Laatikon, sitten voi kokeilla. Sieltä löytyy ihme piuhaa. Niin, okei, okay, okei. Okay. Mutta tää on vähän niinku vaiheessa. Ei se mitään, ei. Ei sitä Roomaakaan päivässä poltettuna. Ei. Okei. Okay. Moottorilaatikossa on vissiin oikeesti moottori. No, no, mikä sun moottori? Ai tuolla. Joo, näyttää moottori. No vähän kai jotenkin näyttää moottori, mutta on se nyt vähän niinku moottori. Sitten tuolta... Kyllähän se löytyy, jos tarvitsee jotain vähän raskaampaa johtoa, niin ne on tuolla ylhäällä. Me aina varastojen kaikki painavimmat asiat aina niinku ylös. Niin totta kai. Sitten niinku harkitsee, että tarvitseeko sitä ihan oikeesti. Hei, mikä soundisetti löytyy vielä nurkasta? Siellähän on mikseriä. Joo, se on vähän niinku tän meidän disco-äänen toisto. Mitäköhän toi nyt oikeastaan olisi? Siinä on kasaräkkilaitteet, mutta on siinä osa käytössäkin ainakin tuo DJ-mikseri. Niin, ei siinä ole kuin DJ-mikseri käytössä, ne on varastossa noin muut varastossa. Joo, okay. Se oli vähän enemmän. No, se jakaa tota, hetkonen, monta sitä jakaa tuo. Tässä nyt kuuluu 5 vahvistinta. Eikö nääkään mene enää valoilla? Ne menee valoille, mutta 5 vahvistimelle menee soundi tosta ja sitten se menee jakosuotimen kanssa vielä. Toistaiseksi yhdelle, yleensä kahdelle, että saadaan takasubbarit sitten sun. Joo, oikein. Hienoa. Ja sit, hei niin, joo, Kollan diskossa strobot pitää löytyä ja... No. Stroboja on vähän vähemmän. Ai hetkinen. Eikö tossa nyt superstrobo lukee? Ah, siinä on yksi strobo. Mut se on vissiin vähän museolaite. Niin. Joo, aivan. Kyllä vähän huoltajanossa. Vähän niinku meillä ei oo enää nyt niitä. Niin. Mä en tiedä, onks jos tosta pomppimo vaan mennyt, niin saa kantumisen. Täsi vähän seksi. No. Näyttää vähän. Hei, mikä tää? Tää oli tota... Tää on tämmönen... Se on lamppumatriisi. Lamppumatriisi. Siinä on tota mekaaniset tällaiset kytkin rullat, mitkä sitten kytkee lamppuja päälle ja pois päältä ja sitten se vilkuttelee niitä. Vau. Wow. Nopeasti. Ja sitten kunto pyörä keslare. Pitää pysyä linjoistaan huolta. Joo, se on hieno aina vähän välillä. Mutta kaikki hoikkia poikia niin kyllä tuolla on poljettu sitten. Joo. Ja siellä voi vaikka dynamon miksata jossain vaiheessa. Voisit vähän kertoa, että miksi teillä on olemassa kokeellisen elektroniikan laboratorio? Joo. Joskus aikoinaan kelattiin tätä, että siinä on moniakin syitä. Se, että me oltiin aina oltu hirveän innostuneita laitteista ja siis nimenomaan konkreettisista fyysisistä kappaleista, joille voi kokeilla, että mitä niille voi tehdä ja sitten... Te ette sitten olleet kuulleet häkläpistä tai häkläpeilut kuullut teistä tätä ennen. Me aloitettiin 2002, niin silloin ei ollut tietoa tästä. Ja siis se, että meillä tämä alkoi jotenkin, tai oikeastaan me aloitettiin ensin bändinä, että... niin, mutta se on... tämä kuulostaa jo siltä, että elämäni tarina on. niin. Joo, siis että perustettiin bändi ja... Ei, vaan nimenomaan ensin soitettiin keikkoja, sitten perustettiin bändi. Ja sitten niinku... Sitten, joo, mä saatan nähdä tämän idean oikein hyvin, koska mä tiedän itselleni, että jos en mä niin kun olisi suunnattomalla itsehillinnä otsasuonne pullistellen niin kun tavaroiden määrää rajoittanut, että mulla olisi ihan saman näköinen kämppä. Mm. No, se alkaa olla maallista hyvää. Tuossa on tämmönen leffa nimeltään Helsinki Haklab vieraille täällä Koelsen pääkallopaikassa, eli komentopunkkerissa. Kiitos! Kiitos.